Se on tommonen levyttäjä. Levyttäjä, no niin. Ensin mentiin tonne Toriparkkiin venailemaan, että koska levyttäjä on ilmoittaa olevansa Lahdessa. Tiettiin Pulkkamäestä kahdesta eri paikkaa sieltä ja yritettiin Finlandia-hiihdon sieltä viimeisestä paikasta, mihin ne kokoontuu syömään, niin yritettiin sieltettiä. Ja sitten tuli, että Mukkula. Sitten mä kysyin tuolta mun naisystävältä, että missä Mukkulassa on Pulkkamäki. Ja se sanoi, että täällä kartanolla on sellainen yksi tosi iso Pulkkamäki, että mennään sinne ja äkkiä vaan Mukkulaan. Ja mä olin ihan varma, että joku muu kerkee ensin. Kännykästä meinas loppuu jo akku siellä Finlandian hiihtopaikalla, että tää homma meinas mennä kokonaan blörinäksi. No sit äkkiä oltiin täällä ja mä näin, että joku jenkkipiponen nainen oli tossa. Ja sit mä juoksin äkkiä tosta rinnettä alas ja hyppäsin ja painoin nappia ja huusin purejenkki ja se oli siinä.